No niin, tässä videossa sitten lyhyesti näiden kuvaajien piirtämistä tällä Libre-kalkilla. Opiskelijat ja opettajatkin vähän turhaan pelkää näitä ohjelmia, on kauhean vaikeita ja muuta tämmöistä. Älä sä pelkää, lataa tämä, harjoittele, rupee tekemään erilaisista aineistosta erilaisia kuvaajia ja huomaat, että ei se oikeastaan niin vaikeaa ole. Tässä nyt tärkeää näissä kuvaajatehtävissä, että jos sun pitää piirtää kuvaaja, niin muista hyvän kuvaajan ominaisuudet. Siinä löytyy aina otsikko, akseleiden niin kuin määritelmät löytyy, eli mitä löytyy Y-akselilta, mitä löytyy X-akselilta, eli akseleiden otsikot löytyy, mitä yksikköä ne on, ne pitää löytyä sieltä akseleista. Ja sitten se kuvaajan tyyppi. Tyypin valinta, jos se on jatkuva muuttuja, esimerkiksi sanotaan joku tietty asia, joka muuttuu ajassa, niin silloin kannattaa valita viivadiagrammi. Sitten taas, jos me katsotaan jotain vaikka et osuuksia 100% esimerkiksi, niin silloin sä voit piirtää sen piirakkadiagrammin. Ja sitten taas, jos sä haluat selkeästi on erilaisia luokkia, ne muuttuvat erilaisiin luokkiin, niin sitten voi ottaa vaikka pylväsdiagrammin. Yleensä se on aika selkeää tässä terkassa, että mikä kuvaajatyyppi sieltä pitää valita. Ja muista, että vastaat aina siihen, mitä kysytään, että jos kysytään vaikka muutosta tiettyjen vuosien välillä, niin valitset siitä aineistosta, mikä sulle annetaan, just ne vuodet, etkä mitään muuta. Eli usein teille annetaan aineistoa aika paljon, ja semmoista, että teidän pitää osata etsiä sieltä aineistosta se oleellinen tieto, mistä te sen kuvaajan piirrätte. Yleensä sitten kuvaajatehtävissä toki teidän pitää myös tulkita sitä kuvaajaa, että miksi vaikka tässä nyt mulla on tämä sterilointitiedosto auki, niin mitä on tapahtunut sterilointeille ja ehkä sitten vähän minkä takia. No ihan perusasioita näistä taulukkolaskentotsydeemeistä, eli nämä rivit ovat täällä tosiaan rivejä ja sitten nämä pystysuorat ovat täällä sarakkeita. Ja nyt jos teitä pyydetään piirtämään kuvaaja, niin te voitte tehdä sillain, että suoraan valitsette tietyn alueen siitä datasta ja tavallaan piirrätte siitä sen kuvaajan. Eli sen pystyy tekemään suoraan sillain, että valitsee jonkun alueen ja tekee siitä kuvaajan. No tuolla on kaavio, klikataan sitä. Ja sitten se lähtee tekemään meille sitä kuvaajaa. Tästä me nyt nähdään heti, että se fiksusti osasi pistää sinne vuosiluvut X-akselille tähän ja sitten nämä määrät, sterilointien määrät tänne Y-akselille. Tässä nyt kuitenkin on heti näkee, että tämä ei ole oikea kuvaajatyyppi, tämä on pylväsdiagrammi, toki se nyt toimisi näin, mutta ei ole ehkä parhaan näköinen. Sen pystyy muokkaamaan. Sitten tähän tuli heti tämä muokkausikkuna, niin voidaan valita sieltä viivadiagrammi, pisteet ja viivat. Ja tässä tuli nyt heti semmoinen, että valitsin tuossa alussa, hutiloin, pistetään noin takaisin itse asiassa kiinni, valitsin tässä myös tämän yhteensä sarakkeen, joka on siis miesten ja naisten sterilloinnit yhteensä tiettyinä vuosina. Jos teiltä kysyttäisiin, että esitä kuviossa tai kaaviossa miesten ja naisten sterilloinnit tiettyinä vuosina, niin teidän kannattaisi valita pelkästään nämä ilman yhteensä saraketta, koska se kuvaaja on silloin paljon, se havainnollistaa sitä asiaa paljon paremmin. Eli jos me maalataan toi alue, painetaan tuolta kaavioa, chadää, se ehdottaa taas ensin sitä pylväsdiagrammia, mutta me halutaankin viiva. Otetaan vaikka tommonen, vai olisiko tommonen? No tää on nätimpi. Nää on sitten ihan tämmöisiä makuasioita. Makuasioita, nämä pienet asiat, että ei tule viemään teiltä luultavasti pisteitä. Mutta sitten tärkeimpi juttu on se, että nyt esimerkiksi tästä kuvaajasta, täällä on siis X-akselilla vuosiluvut ja Y-akselilla on sitten nämä sterilointien määrät ja eri väreillä on nyt nämä eri sukupuolet. Muistakaa muuten sitten, kun te valitsette, että mikä muuttuja menee X-akselille ja mikä menee Y-akselille. X-akselille yleensä sijoitetaan se riippumaton muuttuja, eli se, joka ei riipu tästä toisesta muuttujasta. Eli vuosiluvuthan nyt ei riipu näistä sterilointien määrästä, mutta sitten
sterilointien määrät vaihtelevat näiden vuosilukujen mukaan, eli näin päin. Jos ne sijoittaisi toisinpäin, niin kyllähän sitä pystyisi lukemaan, ei siinä mitään, mutta nyt on tämmöinen yleinen käytäntö ihan meidän lukusuunnan mukaisesti, eli tänne X-akselille sijoitetaan se riippumaton muuttuja. Mutta joo, tässä nyt ei ole vielä otsikkoa, eikä et sinänsä vielä puuttuu asioita. Tässä mennään, tässä on tämä muokkausikkuna, niin mennään siinä seuraavaan. Meillä se tietoalue oli jo, koska me valittiin se ennen tämän kuvaajan piirtämistä. Ja arvosarjat, niillä on jo nimet tuossa. Ja sitten vielä otsikko voitaisiin pistää. Anna aina hyvä otsikko, tarkka otsikko. Pistetään vaikka, että sterilointien määrä tai luku. Määrä. Mulla on etusormi paketissa, niin mä en oikein pysty kirjoittamaan. Sterilointien lukumäärä ja Suomessa vuosina. Ja sitten, mitkä vuodet meillä nyt siellä on valittu. Oliko se 2008? No näin. Ja sitten se tulee tonne. Eli nyt sun tällä kaaviolla on otsikko. Ja sitten X-akselin otsikoksi. Tämä nyt ei ole täysin pakollista, koska vuosiluvut nyt on aika itseään selittävä. Sinne voi pistää aika tai vuodet tai mitä tahansa. Ja sitten Y-akselillä lukumäärä. Noin. Ja sitten tänne voi pistää, että haluaako, että nämä ruudukot tuolla näkyy. Mä en yleensä pidä niistä, mutta ehkä noin Y-akseliruudukot nyt on hyvä olla, niin sitä on helpompi lukea. Ja tschadää, tässä teillä on peruskuvaaja valmiina. Nyt jos haluat oikein vielä hioa, niin ehkä vähän isontaisin sitä. Ja vuosilukuja voi toki poistaa sitten täällä, että jos haluaa säätää niitä, niin voi pistää vaikka, että on pelkästään voi tehdä esimerkiksi näin, että pistää ne lomittain, tai sitten voi pistää pelkästään näkyväksi vaikka vuosikymmenet tai viiden vuoden välein näkyväksi, miten haluaa. Mutta näin, ei se vaikeaa ole, eli tässä sitten sä pystyt tästä ottaa kuvan kaappauksen, ja sulla on hyvä kuvaaja sitten valmiina. Sittenhän tekevästi tullut virheitä, mutta saitte pääidean, miten se tehdään. No nyt sitten, jos miettii niitä kaaviotyyppejä, niin sitten esimerkiksi täällä on tämä luku, muista sitten tosiaan, että yleensä aineistossa täällä alhaalla on paljon näitä erilaisia tabeja, niin niitä saattaa olla vaikka 20, ja sitten sun pitää osata löytää se oikea tieto sieltä oikeasta. Eli sulle saatetaan antaa paljon tietoa, millä ei siinä sitten tee mitään, mutta sun pitää löytää se oikein. No tässä nyt on esimerkiksi se, mistä voisi tehdä helposti sen piirakkadiagrammin, eli prosentti. Esimerkiksi naisten steriloinnit, niin voisi valita, kun on ikäryhmittäin, niin voisi valita sitten tästä. Ja nyt muuten semmoinen juttu, että jos se ei helposti mene, jos sä pystyt näin valitsemaan, niin tämähän menee kivasti näin. Ja sit sä voit tosta, eli sä valitsit, pidit kontrollia pohjassa, eli maalasit ensin nämä kontrollipohjaan ja sitten maalasit nämä, niin sä luultavasti saat siitä suoraan piirrettyä jonkinnäköisen piirakan. No siinähän se tuli jo kivasti, se tajus pistää ikävuodet tuohon eri värillä, ja sitten tässä nyt näkyy se piirakkadiagrammi siitä. Eli tässä näkyy eri ikäisten steriloinnit, eli mikä se ikäjakauma siinä on. Tähän sitten lisättäisiin taas kaikki otsikot ja kerrottaisiin, mitä noi tarkoittaa. Värivalinnat on tässä aika räikeitä, että niitä voisi sitten ehkä vähän muuttaa, jos haluaa. Toinen juttu on se, että jos susta tuntuu, että sä et jotenkin saa, että se aineisto on monessa paikkaa ja sä et saa sitä helposti tehtyä, niin sitten ihan rohkeasti niin, että lisäät tuolta plussasta tänne nelostaulukon ja kopioit sen oleellisen tiedon sillä, että sä maalaat ton, Ctrl-C, se kopioi sen tänne, Ctrl-V, se on siellä. Sitten menet takaisin ja otat vaikka tuolta sitten tommosen Ctrl-C taas ja sitten tonne Ctrl-V. Aha, ne olikin arvoja.
Ja sitten mennään undo ja sitten liitetään vaan luvut. Joo. Eli se ei ensin liittänyt noita sen takia, että nämä on tehty laskutoimituksella, kuten huomaat täältä kentän selitteestä. Eli nämä on arvoja, tai laskutoimituksella saatuja arvoja, mutta liittää voi siis toki niin, eli kun painat hiiren oikeaa, niin sieltähän tulee näitä vaihtoehtoja, ja liitä vain, niin sä pystyt liittämään sitten pelkkiä lukuja, jos sä haluat. Hyvä, no mutta tämä nyt oli vaan näyttö teille, että pystytte luomaan myös sinne uuden tämmöisen sheetin ja kopsaamaan sinne sitten asioita, jos tuntuu siltä, että se data pitää hakea monesta paikkaa, niin sitten voi olla, että on paljon helpompi tästä vaan sitten tehdä, vaan maalata tämä alue ja tehdä sitten tuosta kuvaaja. Eli se on myös mahdollista. Hyvä. Näin siis yksinkertaisimmillaan menee kuvaajan piirtäminen. Toivottavasti onnistuu. Ja nämä nyt oli vähän tämmöiset nopsat ohjeet, halusin vaan esitellä, että se ei ole oikeasti kauhean hankalaa. Jos tuntuu, että tarvit lisää apua, niin tästäkin löytyy paljon videoita ihan YouTubesta. Ja myös sieltä Digapin sivuilta löytyy tätä ohjelmistokäyttöä. Ja jos sitten tulee lisää ongelmaa, niin pistä mulle viestiä. Katsotaan yhdessä.